urheiluvuoro. Hyvää iltaa. Keihäänheiton tuore EM-bronssimitalisti Lassi Etelätalo palasi Suomeen ja sai arvoisensa vastaanoton. Etelätalon bronssi oli Suomen 4. mitali eilen päättyneissä yleisurheilun EM-kisoissa. Sen nyt hirveästi ehtinyt nukkua, mutta on se vieläkin edelleen tosi hyvä fiilis. Sain sen mitalin sieltä mukaan, mitä on jo monesta kisasta halunnut, mutta ainakin siihen pisimpään heittoon tuli kyllä semmoinen fiilis heti, että nyt se lentää pitkälle ja siihen tuli sitten semmoinen ekstra karjuminen ja kädet ilmaa. Ei ihan nähnyt, että mihin asti se meni. Vähän mietitytti, että riittikö se sittenkään, nostiko turhaa kädet ilmaa, mutta olihan se tarpeeksi pitkään. No entäs miten aiot juhlistaa pronssia täällä Suomessa? Eiköhän tässä kavereita saada kasaan ja perhettä ja muuta, niin en tiedä vielä miten, mutta eiköhän tässä jotain keksitä. Suomen Urheiluliitto päätti lähettää yleisurheilukesän molempiin arvokisoihin tavallista suuremman joukkueen. Münchenin EM-kisat olivat urheilullisesti menestyksekkäät, mutta kovat satsaukset näkyvät myös liiton tämän vuoden taloudellisessa tuloksessa. No itse asiassa niin annoin kyllä lausunnon, että näistä arvokisapudjetteista tulee tappiollinen, eli miinusmerkkinen, mitä me ollaan budjetoitu. Liiton budjetista me ei ihan tarkkaan vielä tiedetä, että onko tappiollinen vai ei. Se nähdään sitten vuoden lopussa. Me pystytään siihen monella tavalla vielä vaikuttamaan, mutta totta kai isot joukkueet. Me ollaan otettu se linja viime vuonna itse asiassa oikeastaan tämän uuden valmennusjohdon johdolla, että me lähetetään ne urheilijat, jotka ovat paikkansa ansainneet arvokisoihin niin MM-kilpailuihin kuin EM-kilpailuihinkin ja kaikkien yllätykseksikin, sanotaanko näin, niin joukkueet on melkoisen suuria ja totta kai se tuo myös kustannuksia, mutta se me toki kestetään ja otetaan mielellään vastaan. Myös ylin valtion johto oli seurannut tietysti keihäsfinaalia tarkasti. Tasavallan presidentin Sauli Niinistön lähettämä kirje Etelätalolle.